Reitti on noin 11 kilometriä, tarkalleen 10,7. Kiertää tässä Tupoksen taajama-alueella. On aika vaihteleva, löytyy vähän semmoista pehmeämpää paikkaa, löytyy sitten semmoista vähän kovempaa paikkaa. Aika suhteellisen helppo reitti kokonaisuudessaan, vaikka on haastavia kohteita muutamia on siellä. Tää on semmoinen helposti lähestyttävä reitti. Moni pääsee takapihalta reitille ja se on ehdottomasti tän reitin niin kuin semmoinen plussa, iso plussa. Todella mahtavaa. Täällä ei niitä hirvikärpäsiä ole, mitä saattaa olla tuolla muissa paikoissa riesana, että ehot on taas iso plussa siitä. Jos saapuu reitille muualta kuin Tupoksen alueelta, niin Sale on semmoinen hyvä paikka miu, että auton, jos saapuu autolla, sieltä on hyvä opastus reitillä ja siitä pääsee sitten näppärästi